Muistelupiiri, kaikki mitä tulee mieleen, laitetaan me talteen. Hauskoja juttuja muistellaan, ikäviä juttuja puistellaan. Mitä me tehtiin aikoinaan, näitä me ihmetellään vaan. Elokuva piirissä me kokoonnutaan, kaikista me jutellaan. Vuosien täyttäminen ei paina, nuoruus muistuu meillä aina. Olen kiiretön kerhoihminen, tärkeän yhdessä tekeminen. Omat runoni ovat kovan työn takana. Ne tulee omasta päästä keksimällä. Pienikin runon kirjoittamiseen tarvitaan joskus iso aika. Kukka on kaunis ja ihana, keltainen arvosti. Kukkapenkissä haistelen kukkapenkkiäni lannoitan. Jätän kukkapenkkiin. Niitä on hieno katsella. Runojen kirjoittaminen on kiva. Taipumukset ovat tuffan puolella. Hän kirjoitteli. Äitikin on kirjoittanut. Vanha mies oli hassun näköinen, kun katsoin linjaton päin. Oudon näköinen, siten katsoin vielä, vaikka me lähdettiin, se teki omituisia liikettä. Oudosta ei vähän, se teki vähän sopimatta. Maailma on vähän ihmeellinen. Runot voivat olla iloisia tai surullisia. Runoista tulee ajatuksia. Ne saavat mielikuvituksen liikkeelle. Miltä runoja on helppo tehdä? Voi kirjoittaa ihmistä, eläimistä tai asioista. Olipa kerran Mirri, se oli väritön kirjava, suloinen ja sopusuhtainen. Ihmisistä tykkäävä, varsinkin perästä ja musta. Se kehrää ja on jaloissa, varsinkin kun se saa lempiruokaansa. On hassua seurata sen touhuna sivusta.